4 per kansakunta, niin Itävalta on joutunut karsimaan ja sieltä ovat poissa niistä ehkä kuudesta maailmankappia kiertävästä muun muassa Hansi Krücker, Andreas Buhler, Andreas Schifferer, Christoph Gruber, Benjamin Reich ja Hannes Reich. Ja sitten on vankilavaikeuksia ja hän menettää pelinsä todenteolla. Merkit tuohon hänen ulosajonsa olivat ilmassa jo aikaisemmin. Siinä nappaa kantti kiinni hypyn päällä ja se virhe mikä sattui tuolla ylhäällä, niin nähdään nyt tässä hypyssä tulee ja nappaa kantti kiinni, leikkaa just tuossa hypyssä mistä lähtee ilmaan, se on virhe. Ja siellä enkelihypyssä ja hänellä oli pikkusen kantillaan kun lähti ilmaan ja se lennätti vähän pitkälle epätasapainossa ja nyt tulee vähän samantyyppinen virhe täällä loppupuolella rataa ja ajautuu ulos, mutta onneksi tuossa ei näytä mitään pahempaa sattuvaa. Oli kuitenkin hyvin väliajoissa Strobolin näin, että kertoo osaltaan pankin hyvästä vauhdista, mutta myös siitä, että Strobol ei ollut kyllä parhaimmillaan tänään.